Kaupunki ilman sisältöä on kuin kuori. Vain rakenteita ja rakennuksia. Aktiivinen kaupunkikulttuuri täyttää ympäristön inspiroivalla toiminnalla, ideoilla ja ihmisillä. Näin syntyy houkutteleva tapahtumakaupunki. Tapahtuma voi olla muodoltaan vaikka korttelijuhlat, festarit, urheilukisat tai ruokatapahtuma. Tapahtumatekijät antavat kaupungille identiteetin ja synnyttävät yhteisöllisyyttä. He luovat uusia elämyksiä, joista kaupunkilaiset pääsevät nauttimaan. Tapahtumien toteuttaminen voi olla tekijöilleen työ tai harrastus. Se on oiva tilaisuus välittää omaa intohimoaan ja toimintaansa muille. Tapahtumat toteutetaan yhteistyönä. Matka valmiiseen lopputulokseen on haastava, mutta palkitseva. Tapahtumat täyttävät kaupungin energisestä tunnelmasta.